ykköshaastajana, varsinko toisin päin, että Green on nyt haastajana, koska Fredriksson on viime aikoina ollut nopeampi. Mitchell. Ja siinä kyllä käsivarret hieman tärisivät, mutta hyvin päästiin liikkeelle, ei vilppiä. Tällä kertaa hyvin tulee Green, hyvin tulee Fredericks vieressä, kumpi tämä Montgomery tulee valtavan hyvin lopussa, mutta Fredericks nappaa voiton, Green toinen, Montgomery kolmas, siltä näytti ja 9.91. Me istumme kyllä 20 metriä maalilinjan takana, mutta sittenkin väitän, että Franki tässä on ykkösenä maalissa ja hyvä vire jatkuu tämän kauden loppuun asti, 9.91. Siinä kukistui maailmanmestari jälleen kerran, Morris Green antoi hyvän vastuksen, mutta ei kestänyt loppuun asti ja Tim Montgomery, kuten MM-kisoissa kolmantena, 9.91. Ja tässä nyt jostain vieläkin taistelee tästä kultaharkkopalkinnosta, koska kolmas voitto kolmesta mahdollisuudesta ja viimeinen on sitten Berliinissä ensi viikolla. Tiukka oli, mutta loppujen lopuksi selvä voitto hänelle, Morris Green, Tim Montgomery ja muut jäivät yllättävän kauan. Tässä lähdettiin tasaisena rintamana. Siinä kolmosradan Esinva jää heti kättelyssä, samoin kakkosradan Leroy Barrell. Ja kolmikko erkanee sitten muista. Mitchell yrittää viimeisen asti pinnitellä vastaan, mutta ei mahda mitään. Frederick Green, Montgomery. Sitten Mitchell neljäntenä, Reed Thompson viidentenä ja muilla sijoilla sitten ei merkitystä ole. Samuel Matite aloittaa hyvin, myöskin Brian Bronson tulee hyvin. Bronson kiihdyttää tässä vaiheessa itsensä kärkeen, nousee aidalle ensimmäisenä. Mateten juoksu sen sijaan alkaa tehota, hän on joutunut antamaan periksi. Bronson selvästi kärjessä. Luulin Herbertkin on jäänyt hänestä pari askelta. Ja Bronson tulee loppusuoralle ensimmäisenä. Rohan Robinson juoksee hyvin, samoin Maschenko. Bronson johtaa edelleen, nyt nousee nuori Herbert, Luulin Herbert. Bronson kangistuu ja Herbert kiskoo itsensä voittoon. Bronson toisena ja Sinsale Morgan tuli sieltä ulkoa kolmanneksi. Ja neljäs, joka syntyi Monakossa, ei tällä kertaa hätyytelty. Siellähän Brian Bronson juoksi tuon kauden kärkiajaa. Ja myös yksi, joka juoksi Monakossa hyvin, eli ensimmäisen kerran elämässään alle 48 sekuntia, Italian Fabrizio Mori oli tässäkin kisassa täysin pois heti alusta alkaen. Hän on kuudennen radan tämä koko vihreä juoksija, jolla ei ole mitään asiaa kärkipaikoille. Ja tässä lähtee sitten tämä raju, tosi raju loppu riuhtasu viimeisen aidan yli. Se on yleensä sellainen hyvä paikka iskeä, jos rytmi on hyvä, niin siinä aidan ylityksessä saa juuri sen eron, joka sitten vie voittoon. Ja voitto on loppujen lopuksi selvä. Bronson toinen ja Morgan radalla 8 kolmanneksi. Jos nyt kaikki sattuu kohdalle, sehän on tietysti ensimmäinen edellytys ja juoksuhaluja miehellä on, se on ihan varma. Ja kun tiedämme, että kestävyyttä on myöskin nopeutta, koska Toni Vitonen hallikaudella taittui 3.32, niin kyllä se kertoo siitä, että Haile pysyy rajussakin vauhdissa mukana. Mutta ennen kuin tämä juoksu lähtee niin pitkälle, että tiedetään mitä vauhtia mennään, niin kerrotaan, että Frankie Fredericksin satasen aika parani vielä sadasosalla, voittoaika 9.90, hänen tämän kauden parhaansa. Morris Green 2, 9.92 ja Tim Montgomery 3, 9.94. Dennis Mitchell oli neljäs, mutta aika päälle 10.10.12 ja sitten muut vielä kauempana siitä järjestyksessä. Reed Thompson, Barrell, Kansa, Asahara ja Ezinua. Ja naisten 800 metrillä peräti 6 juoksia, juoksi alle 2 minuutin Maria Mutola voittoaika. Kauden paras 1.56.45, Anna Fidelia Girot toisena 1.56.61, Cheryl Miles Clark juoksi uuden maansa ennätyksen, uusi Yhdysvaltain ennätys on nyt 1.56.78, neljäs Afanasieva 1.58.52, viides Sacramento 1.59.11 ja kuudes Kormanova 1.59.25, kovatasoinen kilpailu. Se olisi hyvä vauhti, jos Gebrselassi tai joku muu tässä ryhmässä ihan vakavissaan ennätystä tavoittelee. Ainakin alkumatkalla näyttää siltä, että Marokon Nureddin Behar hyvin ja hyvää vauhtia vie tätä porukkaa, ettei nyt vaan menisi sekuntia liian lujaa kierrosta kohti, koska se sitten kostautuu kyllä, jos näin on. Nyt on nimittäin menty aika rajua vauhtia ja Behar on tehnyt urakkaansa ihan hyvin. Katsotaan, mikä se kilometrin väliaika on.
Se taitaa sittenkin mennä kyllä päälle sen 2.25 jonkun verran. Ei paljon, mutta 2.25 täyttyy 2.26.07, eli aivan hyvä avaus. 2.26.07 ensimmäisen kilometrin väliaika. No niin, ihan hyvä aika tällä 3000 metrin matkalla. Whitebankin on ihan hyvä tonne vitosen juoksija. Ennätys on 3.32.34, joten siinä suhteessa hän on ihan kelpo maileri. Nyt on kysymys siitä, miten hyvin pystyy pitämään tätä vauhtia, koska nyt mentiin jo hieman päälle 60 sekunnin ja se on kyllä aika raju pudotus tässä kisassa, koska jokainen sekunti, joka menetetään, on vaikea saada kiinni enää. Ja kun ensimmäinen kilometrikin mentiin 2.26, niin tässä pitäisi olla pientä vauhdin kiristystä nyt, mutta siitä nyt ei aina, ainakaan Whitemanin taholta taida olla. Ja näin näyttää siltä, että Gebrselassi kohta ottaa ykköspaikan. Juoksussa seuraavana tulee sitten numero 44, joka on Khalid Boulami. Marokon mainio 5000 metrin juoksija, joka kolmissa arvokisoissa putkeen on ollut mitaleilla 5 000 nimenomaan Göteborgissa, Atlantassa ja Ateenassa. Mutta Whiteman yrittää kyllä rajusti pitää vauhtia. Se näyttää kyllä näin silmämäärästi siltä, että vauhti putoaa aika ratkaisevasti, jos ajatellaan jotain ihan ennätysaikaa. Mutta vieläkin mennään reilusti alle 7.30 vauhtia. Ja nyt lähtee sitten Gebrselassie itse. Ja tämä kierros oli jo 0.5 sekuntia nopeampi kuin edellinen. Whiteman viimeisillä voimillaan sen verran rynnisti siinä, että saatiin kelpo kierrosaika ja pian tulee 2 kilometrin väliaika. Se menee kyllä päälle 4.50 niin reilusti, että lopussa pitää miehen lentää, mikäli aikoo Daniel Koumenin ennätyksen alle juosta. Mutta hän on tehnyt aikaisemmin näitä ihmetemppuja viimeisillä kierroksilla. Joskus juossut sen 53 ja 52 sekuntiin jopa pitemmillä matkoilla kuin 3000 metrin kisassa. 4.53.99 on hänen 2 kilometrin väliaikansa Daniel Koumenin ennätysjuoksussa. Se oli hieman parempi, ei kovin paljon. Eli aivan ennätyksen tuntumassa Haile Gebrselassie edelleenkin menee. Kyllä. Ja on kiskonut nyt jo 40 metrin raon seuraavaan ryhmään, jota tällä hetkellä vetää Kennedy. Ja sekin kertoo siitä, että vauhti on kova, koska sitä etumatkaa on kyllä jopa 60 metriä, koska tämä muukin ryhmä on sittenkin 7.30 juoksijoita jo ikinen tässä porukassa. Ja kun eroa on näin paljon, niin se tietää hyvää vauhtia, mutta taas mentiin päälle 60 sekunnin. Hailen pitäisi juosta tämä viimeinen kilometri tässä kisassa 2.26. Silloin päädytään sinne 7.20 paikkeelle ja sitten lasketaan kymmenyksiä ja sadasosia. Mutta kaiken kaikkiaan hän on tekemässä erittäin hyvää kisaa tästä ja jättää muuta porukkaa jatkuvasti lisää. Nyt takasuoralla näyttää nimittäin siltä, että eroa on hänestä seuraavaan juoksijaan, eli Bob Kennedyin jo 65 metriä. Mutta kyllä tässä ryhmässäkin hyvää työtä tehdään ja siellä taistellaan sitten seuraavista sijoista. Ja Bob Kennedy näyttää voimakkaalta siinä ryhmässä, jossa sitten seuraavina tulevat. Ainakin siellä on edelleen Marokon Khalid Boulami tavoittelemassa sijoitusta siinä tämän sinäisyydessään. Haile Gebrselassie taivaltaa ja aloittaa viimeisen kierroksen. Sen pitäisi mennä 53 sekuntiin, mikäli aikoo 7.20. Tämä kierros meni nimittäin 60.75. Ja kun kirittäjää ihan vieressä ei ole eikä takanakaan löydy ketään, niin kyllä nyt näyttää siltä, että Gebrselassie tässä juoksussa sittenkin tyytyy ihan tavanomaiseen kisaan sinne 7.25-30 paikkeille. Se on hänelle aika tavanomainen tulos. Mutta kyllä se muulle porukalle edelleenkin on sellainen alue, jossa nämä eivät vielä liiku, vaikka lähellä ovat 7.30 tasoa. Ja nyt on 200 metriä matkaa maaliin, ja kun se taittuu 27 sekuntiin, niin alle 7.30 mennään. Sitten taistelu kakkostilasta. Jälleen on Khalid Boulami ottanut kakkospaikan, ohittanut Kennedyn. Mutta tässä tulee kisan voittajamaali, ja siellä on espanjalaisjuoksijoista yksi jättänyt leikin sikseen. Haile Gebrselassie Etiopia kiitää tämän juoksun ylivoimaiseen voittoon ja aikakin on kelpo. Se on 7.25 päälle, 7.26.03. Ja voitto on sen verran ylivoimainen. Boulami ottaa kakkospaikan vieressä. Tulee kyllä Paul Bitok rajusti taistellen ja enpä mene sanomaan, oliko niin, että Bitok sittenkin oli kakkonen ja näin olisi tällä kertaa Boulami joutunut tyytymään kolmanteen sijaan. Se on maalikameran ratkaistavissa se sija. Maailmanmestaruus ja maailman ennätys tällä kaudella Wilson Boyd Kipketerille. Ja hän on nytkin kärjessä. Moses Kiptanui herkän näköisesti toisena. Patrick Sang juoksee kolmantena. Tässä ei nyt niin huippuvauhdissa olla, että saattaa olla, että
kiritaistelussa Moses Kittanuillakin on pieni mahdollisuus. Hän nähdään aivan kohta. Hän nousee Estelle tultaessa Kip Ketterin rinnalle ja saman tien ohitsee ja Kip Ketter kaatuu. Näin tämä kilpailu ratkeaa. Kittanui ottaa tällä kertaa omansa. Kip Ketter saa tehdä töitä pysyäkseen toisena. Moses Kittanui ryntää tämän juoksun voittoon. Kip Ketter on toinen, Patrick Sang on kolmas ja neljänneksi juoksee sieltä numero 75, jota minä en ainakaan lähtölistostani löydä. Kip Ketterin voitto silloin nimittäin Joseph Tengelei viidätti ensimmäisen kierroksen 48 yhteen ja tämän miehen väliaika oli 70 heikompi. Vähän enemmän malttia, niin ties vaikka loppuaika painuisi lähelle 1.40 aikaa, mutta en tiedä onko sen hetki tänään. Mutta jos 49.2 tai 3 on väliaika ensimmäisen kierroksen jälkeen, niin silloin edellytys vielä kovempaan aikaan on olemassa. Mutta tietysti kauden rankat juoksut alkaa tähitetään rasata myöskin Wilson Kipketeriä, mutta kyllähän tämän juoksun ehdoton ykkössuosikki sittenkin on. Ei muuta vaihtoehtoa ainakaan minun kirjastani löydy. Eipä taida löytyä muidenkaan kirjoista. Ja käsikirjoituksen mukaan homma lähtee liikkeelle, Tengelei kärkeen. Ja Kip Ketter hänen taakseen sinne kakkoseksi. 106 ja 100 ovat siinä hänen perässään. Numerolla 106 juoksee David Kiptoo. Ja nyt näemme tuon 400 metrin hyvin tärkeän väliajan. Vauhti on 50-56. Nyt se on liian hidasta. On. Kyllä. Siis on ennätystä ajatellaan, mutta kyllä tässä varmaan yhteen 42 mennään, koska me olemme nähneet Wilson Kip Ketterin monta kertaa rynnivän aivan ihmeellisillä taktiikoilla ja vauhdinjaolla sinne samaan yhteen 42. Mutta nyt on kuitenkin tämä Kenian Patrick Ndururi MM-kisojen 7 tekemässä tosi haastetta ja saa nähdä pystyykö seuraamaan, mutta ei pysty, koska sitten kun vaihde pannaan päälle nimenomaan Kip Ketterin viimeinen vaihde, niin silloin muiden on tyytyminen taas statistin osaan. Sille ei mitään mahda, tämä on järjestys. Ensin tulee Wilson Kip Ketter ja sitten on pitkä välimatka, sitten tulevat muut. Patrick on siellä tällä hetkellä kakkosena. Mutta Kip Ketter on karannut omille teilleen, muut taistelevat kakkostilasta ja jälleen kerran tanskalaisjuoksija tulee yleisön vahvasti kannustamana kohti maalisuoraa, kohti maalilinjaa ja hyvä on aika tälläkin kertaa 1.42.21. Ja se on vain sekunnin päälle ME-tuloksen tällä kertaa tällä vauhdinjaolla. Eli nyt mentiin ensimmäinen kierros liian hitaasti 50.5. Toinen mentiin lähes samaa vauhtia ja loppuaika 1.42.21. Edelleen aivan ylivoimainen tällä matkalla Tanskan Wilson Kip Ketter. Patrick Konsela tuli juoksussa toiseksi ja Artemon Hatungimana rynnistää sieltä tiukasti kolmanneksi. Hän pistää jopa Konsalahin tiukoille viimeisillä metreillä, mutta aivan ylivoimainen Wilson Kip Ketter tänäänkin oli. Reilu viikko sitten Zürichissä juostiin 12.41.86. Silloinkin tämä mies oli mukana taistelussa, mutta silloin voiton ja ennätyksen vei Haile Gebrselassie. Daniel Komen on sen jälkeen janonut takaisin ennätystä itselleen, jota ei koskaan tällä matkalla pitänyt, mutta sitä vastoin välipalana syntyy Monakossa Toni Vitosen oma ennätys 3.29.46 viime viikon vaihteessa. Ja nyt on tiukasti tähtäimessä tämän matkan ennätys. Ensimmäinen kilometri 2.32, kahden kilometrin kohdalla 5.02 ja kolmen kilometrin jälkeen 7.37. Ja edelleen kierrokset tasaisesti 60 sekunnin molemmin puolin. Se kertoo siitä, että Komen tosissaan on menossa kohti jopa 12.40 rajaa. Mutta riittääkö vauhti, riittääkö burundilaismusiikin vahvistus hänelle tiedoksi siitä, että hän tosiaan pystyy tähän. Se on eri juttu, koska tästä eteenpäin taival on raskas. 4 kilometrin väliaika napsahtaa. Gebrselassien juoksussa oli 10.12, nyt se on 10.08, eli kilometri 2.31, hän on 4 sekuntia edellä Gebrselassien ennätysvauhtia Zürichin kisassa. Ja viimeinen kilometri Daniel Komenilla on alkanut. 5000 metrin maailmanmestari. Tämän matkan maailmanennätyksen juuri Haile Gebrselassielle menettänyt Daniel Komen aikoo ottaa omansa takaisin. Hän on todella hyvässä vauhdissa. 4 kilometrin väliaika 10.08.53 on peräti runsaat 3 sekuntia nopeampi kuin Haile Gebrselassien ME-juoksussa tuo vastaava väliaika oli. Nyt näyttää hieman hiipuvan vauhti 61 sekuntiin ja siihen tietysti on varaa vielä. Mutta ei toiseen sellaiseen kierrokseen ja kirikierroksakin pitää vielä olla voimia. Daniel Komenhan on se juoksija, jota ainakin minä ihailen rajattomasti siksi, että
jo löytyy juuri tätä vauhtia. Vitonen 12.44 ja tonni vitonen alle 3.30, joka on sen matkan erikoismiehillekin harvinaista herkkua. Siinä ohjassa 2 mailia alle 8 minuutin. Me olemme usein puhuneet, puhumme vielä tänä päivänä siitä, kun Roger Bannister yli 40 vuotta sitten ensimmäisen alitti 4 minuutin. Tämä mies on pystynyt 2 mailin juoksuun peräkkäin ilman taukoa alle 4 minuutin. Ja nyt hän on tekemässä tällä matkalla sellaista historiaa, johon kukaan ei vielä ole pystynyt, mutta matkaa maaliin on vielä reilu kierros ja nyt alkaa kyllä askel käydä hieman raskaaksi. 12.41.86, se on se aika, johon hän tavoittelee, ja viimeiselle kierrokselle jää arvon aikaa vielä 60 sekuntia, mutta se on se vauhti, mitä hän nyt on pitänyt. Edellinen meni 61, nyt meni hieman päälle 61, ja jänikset siellä radan varrella vimmatusti kannustavat miestä eteenpäin. Hän janoaa tätä ennätystä. Hän haluaa viedä sen Gebrselassilta, koska hän omasta mielestään teki raskaan työn Zürichissä. Gebrselassi korjasi hedelmän. Ja nyt Daniel Coleman haluaa tämän matkan ennätyksen ehdottomasti itselleen. Matkaa ei ole kovin paljon jäljellä, mutta kyllä voimatkin ovat huvenneet tässä kisassa aika tarkkaan. Ja jos viimeinen 200 metriä menee 30 sekuntiin, niin silloin ehtii maaliin ennen. Mutta väsynyt Daniel Coleman on tässä kisassa. Siitä ei pääse mihinkään. Mutta 40 000 ihmistä kuningas Bodoinin nimeä kantavalla stadionilla kannustaa, toivoo hänelle parasta menestystä. Kaare on päättymässä. Suoran pätkä on 100 metrin mittainen, mutta tällä kertaa se on pitkä 100-metrinen. 12.41.86 on tämän matkan maailmanennätys. Miehen oma ennätys on 12.44.70. Lähelle menee ja hän ehtii. Ja uusi ennätys. 12.39.75. Hän sukelsi ensimmäisen alle 12.40. Jälleen yksi raja on murrettu. Daniel Coleman otti ennätyksen, jota hän tosissaan halusi. 12.39.75. Ja mies on taatusti tyytyväinen. Hän otti omansa takaisin. Näin on pakko sanoa. Ilman muuta nyt vitosen herra on jälleen maailmanmestari. Daniel Coleman, jonka väliajat siis kerrataan vielä, olivat 2.32, 5.02, 7.37, 10.08 ja loppuaika fantastinen 12.39.75. Ja kun tässä nyt on aikaa kerran tämän orkesterin säästyksellä vähän miettiä, minkälaista vauhtia tässä mennään. Me olemme nyt muuten suorassa lähetyksessä. Aikataulu on hieman myöhässä täällä Brysselissä, joten jo nyt kerromme sen, että uutiset hieman siirtyvät eteenpäin. Täällä on nimittäin vielä 2 kovaa juoksumatkaa jäljellä. Miesten tonni vitonen ja illan päättävä 10 juoksu. Niin, siis tämä uusi ennätys 12.40. Se tarkoittaa sitä, että tämä mies juoksee koko tämän matkan sellaista tonni vitosen vauhdiksi muutettuna alle 3.50. 3 kappaletta sellaista tonni vitosta putkeen ilman hetkenkään hengähdystaukoa ja sitten vielä 500 metriä ihan samaa vauhtia. Meillä on tällä hetkellä kotimaassa ehkä 10 juoksijaa, jotka pystyvät yhdessä tonni vitosen kisassa alle tämän 3.50 rajan. Tämä mies tekee sen siis 3 kertaa peräkkäin ja vielä 500 metriä siihen päälle. Ja jos ette muuten usko, mitä vauhtia se on, niin menkääpä ulos kokeilemaan sille kuuluisalle urheilukentälle 100 metrin pätkä. Jos juoksette sen 15 sekuntiin, niin se on se vauhti, jota tämä mies pitää jokaisella 100 metrin pätkällä, ja niitä pätkiä on 50 tässä juoksussa. Sopii kokeilla. Uskomatonta vauhtia mennään. Tässä on jo monta vuotta puhuttu siitä, että kuinka pitkään nämä kestävyysjuoksien maailmanennätykset yleensä enää voivat parantua, mutta ilmeisesti vieläkään ei olla lähelläkään rajoja, koska kesän jälkeen mennään aina uusille sekuntiluvuille. Näin se on, että näköjään nimenomaan se vauhdin ylläpitäminen, se on se, mikä kehittyy, koska niin vähän se vauhti enää muuttuu sitten matkan varrella näillä miehillä, että se pysyy tasaisena tästä eteenpäin. Kympin ennätys on tietysti tällä hetkellä hieman vertailussa ehkä heikohko, mutta sehän saattaa korjaantua jo tänä iltana sekin ennätys. Nyt siis kirjataan Daniel Coleanille ihan virallisesti vieläkin parempi, eli 13.29.74, eli sadasosalla jälleen paranee niin kuin lähes kaikilla matkoilla tänään täällä Brysselissä. Toiseksi juoksi Kenian Thomas Niariki, mutta hänen aikansa painui päälle 13.13.08.78. Ismail Skir oli kolmas, 13.11.75. Eli muiden ajat jäivät kyllä vaatimattomiksi, mutta siitäkös väli? Siitäkös perinnettä mihinkään. Tämä mies taas noudattaa Kenian loistavia juoksuperinteitä, mutta seuraava ryhmä on sitten valmiina jälleen juoksuun, jossa tämä mies, numero 6, Hisham El-Gerous, hänkin tavoittelee vielä